Hei ja tervetuloa pitkästä aikaa uuden tutoriaalin pariin. Tässä olikin nyt vähän pitkä väli, että en tehnyt yhtään tutoriaalia. Oli niin paljon näitä muita videoita, joita piti tehdä. Mutta nyt pitkästä aikaa tehdään uusi tutoriaali ja se tulee tällä kertaa olemaan keppihevosen harjan tekeminen. Eli tää on uudistettu tutoriaali. Mä oon aikaisemmin tehnyt harjan tekemisestä tutoriaalin, jossa mä näytän 2 eri tapaa, miten tehdään harja ja myös pystyharja. Mutta mun tekotapa on tosiaan muuttunut, niin mä ajattelin nyt vihdoin tehdä tästä uudesta tavasta myös tutoriaalin. Ja multa löytyy myös erikseen avattuun harjaan tutoriaali. Jotta jos haluatte hepailla sellaisen tosi kiharan harjan, niin voitte käydä katsomassa sen avattu harjatutoriaalin. Ja siis sitä pystyy ihan soveltamaan kans tällä samalla kiinnitystavalla. Mutta joo, tällä kertaa mulla on tässä nyt tällainen harmaa miniponi. Ja mä ajattelin tällä näyttää pystyharjan. Ja sitten on tällainen pikkuponin kokoinen tilari. Ja tällä mä näytän ihan normaalin harjan. Ja tällä tulee olemaan silleen NS2-värinen harja, eli otsaharja tulee olemaan valkoinen ja muuten sitten peike. Ja lähdetään ihan tästä normaalista hepasta, tai normaalista harjasta siis. Ja mitä harjan tekemiseen tarvitaan? Niin tarvitaan hevonen, joka on vähintään täytetty ja mieluusti myös korvat tehty. Koska jos teillä ei ole korvia, niin sitten on tosi vaikea niin kun katsoa, että missä se otsaharja sitten loppuu ja mistä sen pitäisi alkaa. Jotta sen takia mä tykkään, että hevosella on vähintään korvat jo päässä. Ja sitten tietysti tarvitaan se lanka, mistä tehdään. Ja tää on tällaista niin kuin villalankatyyppistä. Sitten tarvitaan tietysti sakset, viivoitin tai joku muu mitta, jos sä haluat tehdä tietyn pituisen harjan. Se voi myös tehdä vapaalla kädellä. Sitten tarvitaan ompelulankaa ja ompeluneula. Ja sitten nopeuttaakseni harjan mittaamista mulla on tässä tällainen vihko. Tän yksi sivu on noin 15 senttiä, niin mä pystyn tähän ympärillä vaan pyörittämään. Ja saan sitten tasapituista harjaa siitä. Ja tätä harjan tekoa mä vähän jo näytin sillä näiden keppihevonen tutoriaalilla, jonka tein tuossa viimeisimpänä. Mutta mä käytän sellaista tapaa, jossa mä laitan tänne sellaisen apulangan ja sitten siihen kiinnitän noin jouhet ja sitten kiinnitän vielä sen niin kuin apulangan jokaisen jouhen jälkeen tähän hevosen kiinni. Eli mä otan kerästänyt langanpään, josta on tällaista paksumpaa lankaa, niin kuin villalankaa, niin ihan sen alalangan pystyy tekemään tästä. Mutta sitten jos käytössä on esimerkiksi mohairi, jossa tää lanka on tosiaan paljon ohuempaa ja tää saattaa, niin kun, jos tätä vetää oikein kovaa ja se on niin kun sellainen kulunut, niin sitten se saattaa katketa. Jotta mohairin kanssa kannattaa tässä apulankana käyttää esimerkiksi villalankaa. Tietysti mahdollisimman saman sävystä, mitä se harja tulee olemaan. Mutta koska mä käytän tähän nyt villalankaa, niin mä teen tästä ihan samasta langasta ton apulangan. Ja tällä hevoselle tulee noin 15 senttiä pitkä harja. Eli mä mittaan tuolta noin 15 senttiä pitkän pätkän. Ja mä teen sitten solmun. Jätän siihen vähän enemmän, pari senttiä ekstraa. Tehdäänpä itse asiassa tuplasolmu. Tää on karvakangasta, niin saadaan sitten paremmin se. Eli meillä on nyt vähän reilu 15 senttiä pitkä pätkä ja sitten tossa on solmu. Eli nämä solmut on se tavallaan mistä se itse apulanka niin kun kiinnitetään hevoseen, eli mistä se alkaa. Ja mä nyt laittaisin sen tänne niin kun korvien väliin. Sitten mitataan tästä kaulan pituus aina sinne asti, minkä niin kun haluttaisiin sen päättyvän, eli johonkin tohon. Ja sitten mä jätän tähänkin vielä sellaisen reilu 15 senttiä, koska tää on tosiaan samaa lankaa kuin mitä tää harja tulee olemaan, niin tästä tavallaan apulangan päästäkin tulee sitten yksi jouhi. Ainakin täällä kaulan päädyssä. Täällä päädyssä sitten piilotetaan, koska tää nyt tulee tosiaan valkoista tähän loppuun. Ja mä yleensä teen niin, että mä niinku kiinnitän tän apulangan tänne ensin. Eli mä otin nyt ompelulankaa, mä laitoin sen neulan silmään jo. Eli tässä on nyt tää ompelulanka ja neula. Ja otetaan tää apulanka. Ja tosiaan tehdään tänne tää solmu. Eli mä tein ihan tuplasolmun. Aloitetaan sillä, että kiinnitetään tää apulanka tästä solmusta tänne hevoseen. Eli tää on hevosen kaulan alaosa. Mitataan, että mistä niin haluttaisiin se harja alkavaksi. Ja kuten näette, niin tää kaula niin loppuu tässä kohtaa. Niin mä jätän joku yleensä noin 5 senttiä tänne kaulan, niin kun, jotta en tee sitä harjaa ihan tänne niin kaulan alaosaan. Vaan kun se kaula loppuu suunnilleen tässä kohtaa, niin mä jätän joku 5 senttiä ja sitten kiinnitän niin kun 5 senttiä ennen kaulan loppumista tän apulangan tähän. Eli pistetään ompelulanka tuolta kankaasta läpi, sitten myös tuosta solmusta läpi. Ja tällä tavalla sitten kiinnitetään tämä apulanka solmusta tähän hevoseen. Ja tosiaan tuosta solmusta ei kannata tehdä liian iso, koska sitten se voi tuntua täältä hevosen harjasta. Et mä teen yleensä vähän langasta riippuen 1 tai 2 solmua. Ja tosiaan siis kiinnitetään ihan tähän niin kuin keskelle kaulaa. Eli saatatte tästä nähdä, niin tässä menee mun keskipala. Niin keskelle keskipalaa kiinnitetään toi. Ja se on nyt tosiaan solmusta siinä. Sitten otetaan tää pidempi pää, joka lähtee tänne ylöspäin. Laitetaan se tohon noin. Eli tähän kohtaan tehdään sitten se harja
keskelle hevosen kaulaa. Ja tää lyhyempi pää jäi nyt roikkumaan tänne vielä. Ja sitten meidän pitää mitata itse ne harjajouhet. Eli voi mitata joko mitalla, mutta mulla on tää vihko tässä, niin tää on tosiaan noin 15 senttiä tää yksi sivu. Niin jos teillä on joku sopiva vihko tai kirja, niin voitte siihen ympärille pyörittää. Mutta siis voi ilman muuta tehdä ihan niinku ilman vihkoa ja tälleen vaan. Mutta mä käytän tätä vihkoa, niin vähän nopeutuu. Eli mä pyöritän tähän ympärille näitä. Otetaan eka vaikka tämän verran. Ja tosiaan, koska tää yksi sivu nyt oli 15 senttiä, niin mä leikkaan tän vain yhdestä päästä. Eli sitten kun se on leikattu vain yhdestä päästä, niin nyt meillä on tässä yhteensä noin 30 senttiä pitkä pätkä. Ja sitten kun se taitaan kaksinkerroin tonne hevosen harjaan, niin se on 15 senttiä. Sitten mä laitan nämä jouhet aina silleen 2 kerrallaan tonne harjaan, koska jos laittaa 1 kerrallaan, siitä tulee sellainen tosi ohut. Ja jos haluaa tosi tuuheen harjan, niin sit voi laittaa 3 tai maksimissaan 4 jouhta kerrallaan, mutta sitten täytyy huomata, että niistä tavallaan solmuista tulee jo aika isoja. Eli mä otan täältä aina 2 kerrallaan ja mä laitan niitä tohon pöydälle, niin mun on sitten vähän helpompi ja nopeampi tehdä tätä hevosta. Eli tosiaan tähän pöydän reunalle laitan valmiita jouhia, eli 2 langan pätkää kerrallaan. Tosta ne on sitten kätevä napata ja kiinnittää tonne hevoseen. Ja tosiaan mä näytän nyt tänne niin kuin normaalin harjan tälle ihan perusteellisesti, mutta sitten toi pystyharja, koska se on pitkälti, teen sen niin kuin samalla tavalla, niin mä en sit siitä näytä ihan niin tarkasti, jotta kannattaa ensin katsoa tää niinku normaali harjan tekeminen. Ja ei muuta kuin lähdetään sitten kiinnittelemään niitä tonne hevoseen. Apulanka on nyt täällä kiinnitetty solmusta. Pidempi pää lähtee tänne kohti korvia. Ja sitten mä tosiaan otan aina 2 lankaa kerrallaan ja teen siitä 1 jouhen. Ja tää ensimmäinen, kun laitetaan, niin tää lyhyempi pää, josta tulee myös 1 jouhi, niin käännetään se tonne. Eli otetaan tuolta tosiaan 2 lankaa, josta tulee 1 jouhi. Tasataan toisesta päästä päät ihan tälleen tasan. Ja sitten taitetaan se kaksinkerroin. Ja sitten tää jouhi laitetaan näiden molempien alta. Tälleen kaksinkerroin taitettuna, että tähän päähän tulee tällainen niin kuin lenkki tai silmukka. Ja sitten täältä silmukasta otetaan läpi nämä niin kuin langan toiset päät. Täältä läpi vedetään läpi ja kiristetään tähän apulangan ympärille. Ja sitten mä vedän sen tänne ihan solmuun kiinni. Ja siinä meillä on niin kuin ensimmäinen jouhi. Ja sitten mä aina kiinnitän jokaisen jouhen vielä erikseen tänne. Tässä ensimmäisessä mä pistän sen tästä solmun läpi vielä toisen kerran. Ja sitten tuolta kankaan läpi tulemaan tämän jouhen ali tänne niin kuin toiselle puolelle apulankaa. Pistän sen niin kuin täältä tänne. Ihan lyhyen matkaa, eli vain tämän niin kuin jouhen pituuden. Sitten vedetään se tuolta läpi. Ja sitten mä käännän aina tämän ompelulangan niin kuin tämän apulangan toiselle puolelle, eli tähän vallaan tähän yli. Ja sitten vaan lisätään lisää jouhia. Ja nyt tässä kohtaa, koska tämä apulanka on samaa, mitä tämä itse harja tulee oleen, niin tämä pää, joka jätettiin, tämä lyhyempi pää, niin siitä tulee nyt 1 jouhi. Mä taitan sen tonne ihan näiden muiden jouhien kanssa. Ja nyt me jatketaan pelkästään tavallaan 1 apulankaa tässä. Ja otetaan seuraava jouhi, tasataan päät, taitetaan kaksinkerroin, laitetaan apulangan alle. Sitten nämä päät täältä lenkistä läpi ja kiristetään. Sitten mä työnnän sen tänne niin kuin kiinni toiseen jouheen, vähän kiristän. Ja sitten taas tehdään se ommel. Eli meillä tulee tosiaan ompelulanka nyt tosta niin kuin näiden 2 jouhen välistä. Niin pistetään se tästä keskikohdasta. Eli ennen tota jouhea, joka niin kuin lisättiin tosta jouhen alta tänne apulangan toiselle puolelle. Eli niin kuin näin. Ja vedetään se tänne toiselle puolelle. Ja sitten taas tästä apulangan yli. Ja siinä on nyt 2 jouhea kiinni. Ei muuta kuin jatketaan vaan tällä tyylillä tää koko hevosen harja. Ja mä yleensä tykkään tehdä silleen, että ennen kuin mä teen ton ompeleen, niin mä lisään tänne useamman jouhen. Mutta mä en vedä niitä ihan kiinni tonne vielä, vaan mä jätän tällaisia välejä. Ja sitten teen ompeleen ja sitten vasta vedän niin kun kiristän ton seuraavan jouhen tonne, että tää niin kun ompelulanka ei tavallaan jää tähän jouhien päälle, vaan että se menee tonne väliin ja alle. Mä lisäsin näitä jouhia nyt tänne 7. Nää ei ole tosiaan vielä ommeltu, kuten näette. Meillä on tää ompelulanka täällä. Pistetään se tän lisätyn jouhen ali ja läpi tänne toiselle puolelle apulankaa. Ja sitten taitetaan apulangan yli. Sitten kiristetään täältä seuraava jouhi ja taas samalla tavalla. Ja tällä tavalla jokainen jouhi tai jokaisen jouhen jälkeen tehdään tää ommel tänne. Niin se harja sitten pysyy siellä varmasti kiinni. Ja sitten yleensä kun mä oon saanut lisättyä tänne nämä jouhet, niin sit mä vielä kiristelen nämä
Eli vedän näitä jouhia niin, että nämä tavallaan solmut, mitkä tänne tulee, niin että ne kiristyy. Ja tosiaan tällä tyylillä jatketaan tätä harjaa koko kaulan mitalta. Mä teen tätä nyt jonkun matkaa ja näytän sitten teille paremmin tuolla niin kuin ennen otsaharjaa, että miten se tehdään, koska mä teen otsaharjan yleensä vähän paksumpana kuin sitten tämän muun harjan. Niin ja tosiaan mä yleensä tykkään aloittaa tämän harjan tekemisen tuolta niin kuin kaulan alosasta. Sen voi ihan yhtä hyvin aloittaa tuolta otsaharjasta, mutta koska tällä hevosella tulee olemaan erivärinen otsaharja ja valtaosa harjasta on tosiaan tätä peikeä, niin mä aloitan tuolta alakaulasta ja käytän sitten niin kuin tätä beikeä alalankaa tähän. Tai tukilankaa, miksi tätä nyt haluakaan sitten kutsua. Ja tosiaan harjan kiinnitystapoja on monia erilaisia. Mä oon sillä mun edellisellä tutoriaalilla näyttänyt 2 eri tapaa. Eli sellaisen, että ommellaan ihan suoraan sillä ompelulangalla kiinni ne jouhet ja sitten, että ommellaan isolla parsinneulalla ne jouhet niin kuin kiinni tuohon hevoseen. Mutta noilla tyyleillä siitä harjasta tulee yleensä vähän sellainen niin kuin ohuempi ja ne on paljon hitaampia tapoja, niin sen takia mä oon siirtynyt sitten tähän tapaan, jossa käytetään tätä ala kautta tukilankaa. Tästä tulee paksumpi ja sitten tää on huomattavasti nopeampi tehdä tällä tyylillä. Ja muutenkin tää tapa on vielä vähän kestävämpi kuin sitten se, jos pelkästään ompelulangalla ompelisi nää. Joten tää on niin kun kaikista tavoista, mitä mä oon kokeillut, niin tää on sellainen niin kun kestävin. Tää ei lähde helposti täältä irtoamaan, tää on hyvin kiinni hevosessa. Ja sitten niin kun nämä solmut ei lähde tästä aukeamaan. No joo, mulla loppui tää ompelulanka tässä sopivasti, mihin kohtaan pitäisi tulla otsaharja. Niin mäpä vaihdan tähän nyt valkoisen ompelulangan, niin se ei sitten näy tuolta niin kuin otsaharjan seasta, joka tulee olemaan valkoinen. Ja ompelulankana kannattaa ehdottomasti käyttää siis saman väristä tai mahdollisimman saman väristä ja sävyistä lankaa, mitä tää itse harja tulee olemaan, että se ei sitten näy tuolta. Elikkä nyt me ollaan päästy tähän otsaharjakohtaan. Ja otsaharja on hyvä aloittaa aikaisintaan täältä ihan niin kuin korvan takareunasta. Yleensä hyvä kohta on tässä niin kuin korvan keskivälissä suunnilleen. Niin tähän loppuu niin kuin normiharja ja tästä tuli sitten niin kuin otsaharjaa. Ja otsaharja loppuu suunnilleen tähän niin kuin korvien etureunaan. Se voi mennä pikkusen siitä yli, mutta kuitenkaan ei ihan hirveästi, kun sitten se tulee tänne otsalle. Eli korkeintaan niin kuin 1 jouhi enemmän tähän korvien eteen. Mutta tällainen ihan muutama sentin väli pitäisi riittää. Jotkut muuten tykkää jättää tähän kohtaan sellaisen niin kuin tyhjän kohdan, että tähän ei tulisi harjaa ollenkaan. Mutta kun me katsotaan oikeaa hevosta, niin niilläkään ei ole tässä täysin kaljua kohtaa. Että tavallaan suitsien niskahihnaa varten nämä niin kuin niskajouhet tästä saatetaan leikata pois. Siinä silti on edelleen harjaa, mutta se on vaan sitten leikattu niin kuin sellaiseksi sängeksi. Mutta mä teen realistisesti, eli koko matkalta harjaa. Ja otsaharja tosiaan kiinnitetään myös siis niin kuin tälleen pituussuunnassa. Eli ei korvasta korvaan, ei näin päin. Ei se oikeallakaan hevosella mene niin, vaan jatketaan tosiaan ihan suoraa linjaa. Näin päin tehdään harja. Ja jos otsaharjasta haluaa ihan tosi paksun, niin sitten voi tehdä useamman rivin tähän otsaharjaa. Mutta edelleen niin kuin tähän suuntaan pitkittäin, että ei poikittain. Mutta mä leikkaan tosta nyt valkoista lankaa otsaharjaa varten. Ja mä laitan yleensä joko 3 tai 4 lankaa aina niin kuin yhteen jouhitupsuun. Tässä mä laitan vaikka 4, koska tää ei ole ihan hirveän paksua tää lanka, mitä mä käytän. Niin laitetaan aina 4 kerrallaan sitten. Mutta mä leikkaan ne nyt tästä. Ja yleensä aina kun mä teen 2 väristä harjaa, niin mä teen sen esimerkiksi tässä tapauksessa laikkujen mukaan. Elikkä mustat on aina näiden mustien laikkujen kohdassa ja sitten muuten on valkoista tällä hepalla. Elikkä laikkujen, kirjavuuden tai merkin mukaan. Ja jos minä saisin päättää, niin mä tekisin tälle kokonaan beiken harjan, koska te näette, että tää on vielä beikeä aluetta tässä, mihin tulisi otsaharja. Mutta koska tilaaja halusi erikseen, että otsaharjasta tulee valkoinen, vaikka tää sen mallikuvan mukainen merkki ei ylety tänne otsaharjaan asti, tilaajan toiveen mukaan tehdään siitä nyt valkoinen, mutta normaalisti tekisin tämän kankaan värin mukaan tällaisessa tapauksessa. Tosiaan otsaharja tehdään samalla tavalla kuin koko muu harja, mutta mulla on nyt tässä 4 jouhea, jotta saadaan siitä vähän paksumpi. Ja taitetaan kaksinkerroin jouhet alalangan alle. Sitten täältä lenkistä taas läpi nämä päät ja kiristetään. Ja sitten työnnetään se taas tänne muihin jouhiin kiinni ja kiristellään. Ja sitten taas ommellaan se tuohon kiinni. Ja seuraava jouhi. Ja nyt meillä on 3/4 jouhitupsusta siellä. Ja toi viimeinen tupsu, meidän pitää samalla päätellä tämä ala- tai tukilanka täältä. Niin mä teen tähän
taas solmun, tai varmaan 2 solmua. Ja jätän tänne tällaisen about ton pituisen pätkän, jotta siihen saadaan sitten vielä viimeinen jouhitupsu kiinnitettyä. Eli tähän kohtaan, missä mun sormet on, niin tähän kohtaan mä teen taas solmun. Näettekin ehkä tuossa kohtaa solmu, eli tällainen ihan lyhyt kohta jäi tohon, johonka sitten kiinnitetään toi viimeinen jouhitupsu. Sitten taas viimeinen jouhituppo tuolta taitetaan sekin tälleen 2 kerroin ja laitetaan tänne alalangan alle. Mutta ennen kuin me vedetään nämä päät täältä lenkistä läpi, niin otetaan tää ompelulanka, joka on täällä kiinni, ja pistetään se ihan tavallaan normaalisti. Eli tää viimeinen jouhitupsu, mikä tässä on kiinnitetty, laitetaan tosiaan sen edestä, eli mihinkä tämä niinku kiristetään. Ja sitten toi noin puoli senttiä tuolta kankaan alta ja myös sitten näiden jouhien alta. Vedetään se tuolta noin. Tässä kohtaa tää ompelulanka on tosiaan näiden jouhien alla ja tämä ala- tai tukilanka on jouhien päällä. Niin pistetään tää neula tästä solmusta läpi ja kiristetään se sitten niin, että ompelulanka on tuolla jouhien alla ja tukilanka tulee tähän päälle. Kiristetään se tohon noin. Ja sitten tää lopputukilanka taitetaan takaisin tänne niinku alakaulalle, eli tänne taaksepäin. Ja nyt sitten vasta niinku kiinnitetään tää jouhi tähän, eli nää päät täältä lenkistä läpi ja kiristetään. Eli näin. Meillä on siinä viimeinenkin jouhi kiinni. Sitten vielä mä ompelen tän niin solmukohdan tähän kankaaseen kiinni, eli päätellään ompelulanka. Kannattaa tehdä niin useampi solmu vähän eri kohdista, jotta se ei sitten lähde sieltä purkautumaan. Eli nyt mä oon tehnyt siihen useamman solmun. Ja sit vaan päätellään tää ompelulanka, eli mä pistän sen täältä niin harjan alta johonkin tänne sivulle niin pitkälle kuin se menee. Näin, ja sitten katkaistaan lanka. Eli se on nyt päätelty sinne. Ja sitten vielä tää viimeinen alalangan pätkä, jos se on samaa väriä, niin sit se vaan jää jouheksi tähän, mutta koska tää on eri väriä, niin mä otan täältä ison parsinneulan ja laitan tän langan tosta silmästä läpi. Nyt mä päättelen tämänkin. Eli pistän tonne harjan alle, tulemaan tänne johonkin hevosen sivulle mahdollisimman pitkälle. Tänne näin. Katsotaan, että se tulee kireelle tuolta. Ja sit vaan katkaistaan tämäkin pää. Ja sit käännetään otsaharja, eli tässä tapauksessa valkoinen osuus tonne otsalle. Ja tässä onkin meidän harja tasaamista vaille valmis. Seuraavaksi sitten viimeistellään harja, eli tasataan tämä. Mä tasaan tämän otsaharjan tästä nyt ensin ennen kuin menen tuohon pöydälle. Esimerkiksi hyvin harvapiikkinen kampa, niin sellaisella, tai sitten ihan voitte 5-piikkisellä sormella tästä. Tavallaan kammataan tää harja, otsaharja, nimenomaan tänne hevosen turvalle. Ja siitä halutaan tasapituinen. Hevosen otsaharjahan on luonnollisesti tälleen, niin sen takia me mitataan se nyt tässä. Eli kammataan ne kaikki tonne turvalle. Ja sitten vaan leikataan kaikki saman pituiseksi. Eli tälleen. Nyt meillä on tasapituinen otsaharja siinä. Ja tää muu harja, mä tosiaan yleensä tasaan tässä pöydällä. Kammataan nämä jouhet täältä suoraksi. Kannattaa tosiaan olla aika varovainen ja nimenomaan harvapiikkinen kampa, koska jos teillä on tosi tiheä, niin varsinkin villalanka, ne niinku säikeet lähtee sieltä purkautumaan, jotta kannattaa olla tosi varovainen ja käyttää harvapiikkistä kampaa. Tästäkin nähdään, että täällä on tällaisia vähän pidempiä jouhia, joten mä vaan leikkaan tästä nää niin pisimmät pois, jotta tää on tasapituinen. Ja jos te ette ole valmiiksi mitannut tätä harjan pituutta, niin tässä voi sitten mitata, että jos haluaa vaikka 7 senttiä pitkän, niin sit vaan leikattaisiin ton verran pois. Mutta tää on tosiaan jo oikeassa pituudessa, niin mä vaan tasailen nämä latvat täältä. Ja sitten kun mä oon ensimmäisen kerran leikannut, niin mä vielä uudelleen kampaan tänne vähintään 1 kerran ja sit leikkaan uudestaan. Joskus tarvii leikata useamman kerran, mutta tää on nyt aika tasainen jo valmiiksi. Ja siis harjastahan voi ilman muuta tehdä ja jättää sellaisen ns. Villiintyneen, jotta ei ole todellakaan pakko leikata tätä tasaiseksi, jos ei halua. Ja näin, niin se on nyt aika tasainen. Sitten kun käännetään hevonen näin, niin siinä meillä on tasainen harja. Ja sen takia mä en leikkaa sitä niin kuin, jotta mä kampaisin sen tähän hevosen sivulle. Ja niin kuin tästä leikkaisin, koska te näette, se on tällainen pikkusen kaareva nyt tää alareuna, vaikka se on tosiaan ihan tasainen. Ja se johtuu siitä, että tää hevosen kaula on vähän tällainen pyöreä. Sitten me siirrytään pystyharjan tekemiseen. Tää tehdään siis periaatteessa samalla tavalla, mitä toi normaali harja. Eli jos skippasitte tänne, niin katsokaa ensin toi normiharjan tekeminen, koska mä näytän siinä tosi tarkasti, miten se tehdään. Ja tässä mä näytän vaan perusteet, miten pystyharja tehdään. Mä kiinnitän sen harjan samalla tavalla kuin mitä ton niin kuin normiharjan. Mutta ero pystyharjaan on, että siitä pitää tehdä tosi tiheä, tuuhea ja sitten
useampi rivi, eli vähintään 3 riviä. Vähän langasta riippuen. Mutta varsinkin mitä niin kun pidemmän tai korkeamman sä haluat siitä pystyharjasta, niin sitä paksumpi sun pitää siitä tehdä, eli sitä enemmän rivejä pitää laittaa. Ja pystyharjassa langalla on tosiaan vähän merkitystä. Mohair pysyy paljon paremmin pystyssä, kun se on tällaista vähän niin kuin karheampaa ja ne jouhet niin kuin takertuu tavallaan toisiinsa paremmin kuin villalangassa. Ja sitten esimerkiksi auki karstattu villalanka taas toimii paljon paremmin kuin normi villalanka. Esimerkiksi jotain tettylankaa, eli sellaista tosi paksua, pehmeää lankaa, niin se on tosi vaikea saada pysymään pystyssä. Eli suosittelisin villalankaa tai jotain villasekoitetta tai sitten mohairia. Mutta mä oon tälle hevoselle nyt valinnut tosiaan mohairin. Ja mulla on tällainen tummanharmaa täällä, se on aika samansävyinen kuin toi kangas ja sitten tällainen villanvalkoinen. Ja mä teen nyt tällä kertaa apulangan ihan mohairista, koska nämä mohairit mitä mulla tässä on, niin nämä on tällä kertaa aika tällaisia paksuja ja kestäviä, jotta nämä ei sitten katkea. Mutta jos teillä on vaikka hyvin ohutta mohairia, niin kannattaa se apulanka tehdä villalangasta mahdollisimman samansävyisestä kuin mitä se itse harja tulee olemaan. Silloin kun mä teen vuoniksen harjaa, tai ylipäätään pystyharjaa, niin mä lähden yleensä sitä keskimmäisestä rivistä, joka tulee tässä tapauksessa olemaan valkoinen. Eli mitataan ensin valkoinen apulanka. Eli teen tosiaan keskirivin ensin ja sitten sen molemmille puolille harmaat rivit. Eli mä mittaan apulangan, mitataan, että tulisi maks ton pituinen otsaharja ja tonne tulisi solmu ja sitten tää lähtee tänne kaulan yli. Ja sitten vielä pystyharjasta tulee maks ton pituinen. Niin leikataan ton mittainen apulanka siitä ja sitten tehdään tänne päähän solmu. Ja mä teen taas 2 solmua, kun tää on aika ohut lanka. No niin, nyt on jouhia vähän leikattu, niin lähdetään tekemään. Tehdään siis samalla tavalla kuin mitä ihan normaali harja. Katsotaan täältä, mistä kohdasta halutaan sen harjan alkavan. Sitten vaan ompelulangalla tämä solmu kiinni tänne hevoseen. Noin. Apulanka lähtee ylöspäin. Ja ensimmäistä jouhea varten mä laitan ton tonne. Ja mä haluan tehdä tälle nyt sellaisen paksun harjan. Ei toki nyt mitään överipaksua, mutta kuitenkin vähän paksumpi mitä yleensä. Niin tällä kertaa mä otan aina 3 jouhea kerrallaan. Ja koska tää on mohairi, niin niistä solmusta ei nyt tule liian isoja. Niin tosiaan 3 lankaa. Tasotaan päät täältä. Taitetaan kaksinkerroin. Sitten tulee tällainen lenkki. Ja sitten ensimmäinen laitetaan tosiaan näiden molempien apulankojen päiden ali. Ja täältä lenkistä nämä päät kiristetään, vedetään tonne solmuun. Ja sitten taas tehdään tää ommel jokaisen jouhen jälkeen. Eli ensimmäisessä mä pistän sen vielä tosta solmusta läpi. Ja tosiaan jouhen ali tänne apulangan toiselle puolelle. Käännetään ompelulanka sen yli toiselle puolelle. Tässä kohtaa mä otan tän niin kuin lyhyemmän pään. Taitan sen tänne, se on nyt 1 jouhi siellä. Ja sitten vaan lähdetään lisäämään jouhia ja tehdään tää pystyharjan osuus. Koska tästä tulee ihan normaali hevonen, niin toi otsaharja tehdään sitten vähän eri tavalla, eli siitä ei tule niinku pystyharja. No, mä teen sitä paksumman ja vähän sitten pidemmän kuin mitä nämä jouhet täällä. Mutta esimerkiksi jos teette zebraa, niin zebrallahan myös otsaharja on niinku pystyharja. Ja mun mielestä myös aaseilla on näin. Mutta hevosilla tulee ihan normi otsaharja sitten tänne. Tai tokihan hevosellakin pystyy olla kokonaan vaan pystyharja ilman niin kuin erillistä otsaharjaa, mutta mä teen tälle erillisen otsaharjan. Eli tehdään tää ensimmäinen keskimmäinen rivi tähän nyt valkoisesta. No niin, nyt ollaan taas päästy tänne kohtaan, mihin tulisi otsaharja. Eli suunnilleen tämän korvan puoliväliin. Siitä aloitetaan otsaharja. Ja tää on miniponi, tää on vähän pienempi, niin mä laitan vaan niin kuin 3 jouhitupsua tällä kertaa. Ja mä laitan 4 jouhea taas kerrallaan. Tälle tulee tosiaan 3-rivinen harja, niin siitä otsaharjasta tulee muutenkin aika paksu. Elikkä ei muuta kuin kiinnitetään otsaharja ihan normaalisti. Ja sitten päätellään normaalisti. Tää tosiaan tulee ihan samalla värillä. Ja sitten mä päättelen tän myös. Elikkä tuohon solmu jätetään siihen 0,5 sentistä senttiin, että mahtuu vielä viimeinen jouhitupsu. Kiristellään nämä muut tänne. Ja viimeinen jouhitupsu menee paikoilleen. Ja sitten neulalla pistetään viimeisen laitetun jouhen edestä aina niinku toi 0,5 sentin matka, mitä tuohon solmuun on. Vedetään se tänne jouhen alle. Sitten käännetään se päälle ja tosiaan laitetaan tuolta solmusta läpi. Vedetään tiukalle ja tää tukilanka käännetään myös tänne niinku alaspäin. Ja sitten vaan viimeinen jouhi kiinni, eli päät lenkistä läpi ja kiristellään. Sitten mä tosiaan kiristelen vielä noin viimeiset jouhet tosta
ennen kuin mä päättelen tän ompelulangan tänne. Ja tosiaan tää tukilangalappu, kun se on nyt samaa lankaa ja saman väristä, niin se tulee tänne osaksi harjaa. Tässä meillä on nyt ensimmäinen rivi. Mä tein tästä vähän liian pitkän, että siitä pitää aika paljon leikata pois. Mut joo, jos sen vetää tällä ylöspäin, niin mohair tälleen, se jää jo tässä pystyyn. Tää ei tokikaan pysy pystyssä, varsinkin kun tää on näin pitkä. Ja tässä on vasta yksi rivi. Ja tosiaan mitä pidemmän pystyharjan tekee, niin sitä huonommin se pysyy pystyssä. Jotta kannattaa tehdä sellainen lyhyt. Se pääasia, miten se harja saadaan pysymään pystyssä, on niin kuin itsessään se harja. Eli useampi rivi vierekkäin, tällaisia hyvin tiiviitä, tiheitä rivejä. Ja sitten ne rivit silleen lähekkäin toisiaan. Lähdetäänpä tästä nyt sitten seuraavan rivin kimppuun, joka tulee olemaan tätä harmaata. Tehdään tää tukilanka ja päähän solmu. Ja ei muuta kuin lähdetään sitten vaan tekemään toista riviä. Ja kiinnitetään solmu tosiaan mahdollisimman lähelle tätä toista riviä. Katsotaan, että se sitten alkaa tismalleen samasta kohdasta ja päättyy samaan kohtaan. No joo, ja tosiaan tämäkin rivi tehdään ihan samalla tavalla kuin muutenkin tehdään. Lisätään vaan tänne jouhia. Ja sitten tehdään tää ommel jokaisen jouhin jälkeen. Ja mä en laita näitä silleen niin kuin aivan kiinni toisiinsa, vaan mä jätän ihan joku muutama millin tähän väliin, koska jos ne laittaa ihan tosi lähekkäin, niin sitten helposti niinku nämä ulommat rivit ne niinku kaartaa ulospäin, jotta jätetään ihan joku muutama milli tähän niinku väliä, rivien väliin, jotta nämä niinku solmut mahtuu sitten olemaan siellä vierekkäin ja ne pysyy pystyssä. No joo, toinen rivi tosiaan on tehty tälle puolelle ja nyt mä lähden tekemään sitten tätä viimeistä eli kolmatta riviä tänne valkoisen toiselle puolelle. Ja mä teen nyt eri suunnasta tämän, eli mä aloitan täältä otsasta ja menen sitten tänne kaulan loppuosaan asti. Koska kun mä teen niin kun tälleen alhaalta ylöspäin, niin tää harja niin kun luonnollisesti haluaisi kääntyä niin kun tälle puolelle noiden solmujen takia. Niin nyt mä sitten teen täältä ylhäältä alas toisinpäin, että nämä solmut tulee toisinpäin ja se sitten tavallaan luonnollisesti haluaa kääntyä tähän suuntaan, jolloin ne sitten pysyy paremmin tässä niin kuin tavallaan nojaavat toisiinsa nämä uloimmat rivit. Tai nojaa tuohon keskiriviin siis. Ihan samalla tavalla myös tämä viimeinenkin rivi tästä pystyharjakin tehty, eli 3 riviä. Mut joo, seuraava työ on sitten lyhentää tää harja. Mä tein tästä vähän liian pitkän. Eli tosiaan, jos teillä on liian pitkä pystyharja, niin sit se on todella vaikea saada pysymään pystyssä. Ja tähän pitäisi tehdä vielä useampia rivejä. Mutta mä tuun lyhentämään tätä kyllä useamman sentin. Tehdään sitä otsaharja nyt ensin. Eli tasataan se. Taas harvapiikkisellä kammalla tästä vähän kampaan näitä tonne turvalle päin. Tää kaikki on tässä suorassa ja sitten leikataan ne tasapituisiksi. No joo, tossa olisi oikeastaan aika hyvä pituus. Eli otsaharja on nyt leikattu. Ja samalla tavalla sitten tasataan myös tämä harja. Eli varovasti harjataan. Mä harjaan vähän molemmilta puolilta, koska tässä on tosiaan useampi rivi. Koitetaan katsoa silleen, että niin kun jokaisesta rivistä noi kaikki jouhet tulisi suunnilleen suoraan. Ja sitten mä lyhennän tätä aika paljon. Ja vuoniksen harja on yleensä semmonen niin kun, jotta se on huomattavasti lyhyempi täältä niin kun korvien läheltä. Sitten se voi olla keskellä vähän pidempi, mutta sitten taas täällä se on aika lyhyehkö. Eli semmonen niinku pyöristetty, vähän tän hevosen kaulan mukaan siis. Ja muutenkin jos näistä päistä tekee lyhyemmät, niin sit se pysyy paremmin pystyssä. Eli mä leikkaan tästä nyt tätä vähän lyhyemmäksi ja muutenkin muotoon jo tällä ensimmäisellä leikkauksella. Ensimmäinen leikkaus tehty. Tosiaan vähän sinne päin. Sitten mä vielä uudestaan kampaan molemmat puolet. Ja sit vaan leikataan tätä niin kauan, kunnes se on sen pituinen, mitä te haluatte, ja sen muotoinen, mitä haluatte. Ja näin. Nyt on pystyharjakin tehty. Eli mä lyhensin sitä melko paljon. Mä ajattelin eka tehdä pidemmän, mutta sit kun mä katsoin sitä tässä ponissa, niin se näytti vähän hassulta pitkänä. Niin tein siitä suht lyhyen. 3 riviä, keskellä on valkoinen ja ulkopuolella tollanen harmaa. Periaatteessa sen pystyharjan pitäisi pysyä melko hyvin tällä jo pystyssä. Sen toki kun tätä heiluttelee, niin menee tällä pörrölle, mutta sen saa sitten takaisin pystyyn. Eli tosiaan mitä lyhyempi harja, sitä paremmin se pysyy pystyssä. Jos tuntuu, että kun olette tehnyt nämä 3 riviä, että se ei pysy pystyssä, niin sitten teette vaan enemmän rivejä. Ja tosiaan tämä mohair vähän niin kuin takertuu tuolla myös näihin toisiin jouhiin.
Jotkuthan tykkää ihan tällaisesta niinku tavallaan luonnollisesta harjasta, että tätä ei niinku koveteta sen enempää. Toki sä niinku kädellä tai kammalla sitten välillä joudut sitä niinku nostamaan takaisin pystyyn, mutta kuitenkin tän voi vielä kovettaa. Ja kovettamisen voi tehdä esimerkiksi vesiliimaseoksella, ja kannattaa tosiaan käyttää väritöntä liimaa. Tai sitten on kuullut, että jotkut tekee myös niin kuin jollain sokeriliemellä sen kovetuksen. Ja sitten yleisin on varmaan ihan hiuslakka tai vastaava. Itse mä käytän tällä hetkellä ihan hiuslakkaa. Ja mä en tykkää, että näistä harjoista tulee sellainen niin kuin kova ja tönkkö, mikä esimerkiksi liima- tai vesiseoksella tulisi. Niin sen takia mä käytän ihan vaan mahdollisimman vahvaa hiuslakkaa. Mä en niin kuin suihkuttele sitä hirmuisesti joka paikkaan. Mä kyllä laitan tähän niin kuin molempiin sivuihin jonkun verran, jotta niin kuin nämä tavallaan takertuu toisiinsa. Mihin laitetaan niin kuin eniten ja millä se saadaan niin kuin ns. Kovetettua pystyyn, niin siis tähän keskikohtaan ja sitten niin kuin näihin molempiin päihin. Ja sitten tavallaan puristetaan nämä jouhet niin kuin toisiinsa kiinni, jotta ne niin kuin tavallaan takertuu. Ja sitten se pysyy sellaisena mukavana vuonisharjana. Mutta mä en vielä tässä kohtaa sitä tee, koska mulla on tää hevonen vielä kesken. Mutta osaatte varmaan suihkutella hiuslakkaa tänne. Tai sitten voitte ihan jättää tällaisekseen. Sitä ei ole pakko mitenkään niin kuin kovettaa tai vahvistaa tai tällaista. Elikkä tässä oli nyt näytettynä, miten tosiaan tehdään keppihevosen harja tällä tyylillä. Tämä ei ole tosiaankaan ainut tyyli, mutta itselle se, mitä tällä hetkellä käytän ja minkä olen parhaaksi todennut. Jotta tämä oli hyvin kysytty tutoriaali. Tätä on oikeastaan kyselty siitä asti, kun mä aloin käyttää tätä uutta harjantekotyyliä, jotta nyt sitten vihdoinkin sain tehtyä tämän. Jättäkää mulle taas lisää tutoriaaliehdotuksia. Mä tosiaan aina teen sieltä sen, mitä on eniten ehdotettu. Ja voitte käydä sieltä vanhalta harjantekotutoriaalilta katsomassa myös 2 eri kiinnitystapaa harjalle, miten sen voi tehdä. Ja tosiaan jättäkää tutoriaaliehdotuksia. Onko esimerkiksi keppihevosen tekemisessä joku sellainen vaihe, mihin tarvitsette apua, tai joku varuste esimerkiksi. Ja muutenkin, jos on kommentoitavaa, niin kommentoikaa. Muistakaa jättää videolle tykkäys ja tilata mun kanava, jos ette ole jo tilanneet. Ja sitten ei muuta kuin kiitos paljon katsomisesta ja ensi videoon. Moi moi!